Ei perkele, kyllä mä tää noin mansikat peltoon, kun tommoista vahtia kerrät. Voi vittujen kevää! Älä sinä näitä vaijata laatikota tänne tuo kerran täyteeseen, ennen kuin sä nää tänne tuot. Ei perkele, kyllä pimmeä kerkiin tullaan, ennen kuin tämä pelto on kerättynä. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? Kiitos ja hyvää päivän jatkoa! Tämmöstä joo. Näin se on.